Mä mietin, kuinka mä katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Aaro Wigren, 1-2 rankkareilla teille. Mitkä fiilikset pelin jälkeen? Hyvät fiilikset. Saatiin se toinen lisäpiste siitä. Vaikka vähän nukahdettiin lopussa. Kaveri pääsi tekemään se tasoituksen, mutta toinen piste saatiin siitä, niin se oli tärkeä. Tänään maalit oli huomattavasti tiukemmas kuin eilen. Kyllä. Näin oli. Molemmat kuolusti paremmin. No itselläs toinen peli edustuksessa, mitkä fiilikset, mitkä tuntemukset siitä? No hyvältä tuntui, että oli hieno päästä näkemään ja pelaamaan miesten pelejä. Ihan erilaisia on kyllä kuin Aisneri-pelit, että hyvät fiilikset. Sait tänään aika kovia äijien kanssa aloittaa matsi. Joo, kyllä. Siinä oli Vaha ja Käksi ja aika kovia pelimiehiä. Vaha varsinkin ollut itsellä aikamoinen idoli silloin, jos Tepsi-aikoina, kun oli ihan juniori, niin kyllä aika hienolta tuntui. No varmasti. Osasitko odottaa tätä nostaa ylös vai tuliko tämä yllätyksenä? No kyllähän se vähän siinä. Kyllä tuossa areenaja on ollut paikkaamassa äijää, mutta ei siinä kyllä ihan heti tule mieleen, että saattaisi pelata nyt tässä näin alkusyksystä. Kuitenkin. Tuli vähän se yllätys. Okei. No mennään peliin vähän takaisin. Sapolski oli tänään aikamoinen muuri, niin kuin eilenkin. Antoi teille mahdollisuuden voittaa. Kyllä. Sapolski molemmat pelit aivan loistavasti. Otti kiinni kaikkea vähän ylimääräistäkin. Oliko tänään vastassa samanlainen pelikaaniryhmä mitä eilen vai oliko ne muuttanut pelitapansa mitenkään? No tuli ne tänään. Tänään tuli fyysisemmin peli kanssa. Kyllä se huomassa eroa eiliseen. No jatkoajalla mentiin tällä kaudella 4-4. Tänään oli taas sellainen tilanne. Mikä sun mielipide on tässä? No kyllähän se tuo enemmän tilanteita. On se viihdyttävämmän näköistä. Kyllä se ratkaisu tulee mieluummin sen jatkoajalla kuin sit rankkareille. Tänään tosin sit tuli rankkareille. Jees. Tähän loppuun vielä, mikä tänään oli ratkaisu hetki pelissä? No, kyllä Sapolskin torjunnat oli tosi tärkeässä roolissa.